Morjesta pöytään. Maailman tapahtumien seuraaminen voi tänä päivänä tuntua vähän ahdistavalta. Uutiset on täynnä sotaa, hulluja miehiä vallankahvassa, huonoja talouslukuja, leikkauksia, ilmastonmuutosta ja luontokatoa. Välillä on hyvä tehdä irtiotto tästä kaikesta doom-scrollaamisesta ja maadottaa itsensä jollain tavalla. Ja ei ole parempaa tapaa tehdä sitä, kuin lähteä ystävän kanssa ulos luontoon retkelle. Me oltiin Teemun kanssa laitettu pyöräilypäivä kalenteriin jo hyvissä ajoin ja päätettiin itse asiassa aika viime tipassa sit lopulta lähteä lähiretkelle. Suunnitelmassa ei ollut mitään ihmeellistä, otetaan evästä mukaan ja mennään yöksi metsään. Tää oli samalla molemmille kevään ensimmäinen maastoyö. Täyteen pakatut pyörät tuntui taas talven jäljiltä aika raskaalta ajaa. Tunti pyörän selässä, vasta sulaneiden lumien jäljiltä heräilevässä metsässä. Sillä päästiin just sopivasti kaupunkialueen ulkopuolelle, luonnon rauhaan. Me valittiin leiripaikka spontaanisti ohi ajaessa. Meillä oli tarkoitus ajaa vähän pidemmälle, mutta ilta alkoi jo hämärtää, joten päätettiin pysähtyä. Mikäs tässä? Suunnitelmia ei ollut hakattu mitenkään liian tiukasti kiveen. Tää on kyllä tosi kiva mesta. Siis tää on kyllä sit toi ihan on tosi kirkasvetinen paikka. Tää on mun mielestä Espoon paras uimapaikka. Leiripaikalla alkoi heti tyypillinen hääräily. Ensin laitettiin majoitteet pystyyn, Teemu oli liikkeellä teltan kanssa ja mä itse virittelin riippumaton. Joku kysyi multa joskus, että mitä mä oikein teen siellä metsässä koko illan? Ja vastaus on hääräilen. Leirissä on kaikenlaista puuhaa. Pitää laittaa majoitteet kasaan, pitää tehdä puita, pitää saada nuotio syttymään. Kaikenlaista pientä tekemistä on jatkuvasti. Nuotio pistikin tällä kertaa vastaan ja sytyttäminen oli märkien puiden takia poikkeuksellisen vaikeeta. Siinä oli oma hauras maskuliinisuus uhattuna, kun kiehiset vaan sihisi kosteina, eikä tuntunut syttyvä ollenkaan. Parasta lähiretkeilyssä on se, että voi ottaa kunnolla ruokaa mukaan. Illalla ruokalistalla oli tofu-pastaa, munkkeja, teetä ja pääsiäisen kunniaksi mämmiä vanillakermakastikkeella. Tässä alkaa selittyä se, että miksi ne pyörät paino niin paljon. Ihminenhän on sosiaalinen olento.
Meillä on tärkeää olla kanssakäymisessä muiden ihmisten kanssa. Mä luin yhden kirjan aivojen vanhenemisesta ja siinä mainittiin yhdeksi suurimmaksi aivojen rappeutumisen aiheuttajaksi sosiaalisten kontaktien vähyys. Vaikka mä oon itse tämmönen suulas somehahmo, niin mä oon kuitenkin aika introvertti ja mä viihdyn paljon yksin. Ja se on siis mulle täysin ok, mutta se tarkoittaa myös sitä, että tällaiset hetket ystävien kanssa on todella arvokkaita. Leirissä hääräily ja puuhailu ja illaistuminen on mukavaa, mutta ihan parasta on kuitenkin leirissä herääminen. Siinä on vain jotain mahdottavaa heräällä yhdessä ympäröivän metsän ja nousevan auringon kanssa. Ja tunnelma ei latistanut edes se, että mun riippumaton aluspeitteen kiinnitys irtos yöllä 2 kohtaa ja mä heräsin ainakin 10 kertaa kylmissäni asettelemaan sitä peittoa paremmin. Kun mä heräsin aamulla ja nousin ylös, niin mä jäin vaan tuijottelemaan sitä metsää ja noista viimeisistä jäärippeistä vapautuvaa lampea. Mä ajattelin, että tää on kaikki tässä niin kuin nyt. Että vaikka välillä tuntuu, että maailma ympärillä palaa, niin tässä hetkessä kaikki on hyvin. Ja kukaan ei ota niin kuin tätä hetkeä pois. Että vaikka nyt syttyisi sota tai jäätiköt sulas, niin kuin tänä maaliskuisena aamuna täällä luonnon keskellä asiat on hyvin. Kyllä se luonto vaan rauhoittaa. Heräämisessä mahtavaa on myös se, että tietää, että kohta saa syödä. Aamupala oli tällä kertaa runsas. Meillä oli lettui, joko suolaisella sieni- tai juustotäytteellä tai sitten mansikkahilloa. Lisäksi meillä oli paahtoleipää ja sitten Teemun itse pavuista jauhamaa tuoretta kahvia. Ei jäänyt taaskaan nälkä ja tämän voimalla jaksaisi ehkä just ajaa sen tunnin takas kotiin. Kun aamupala oli syöty, niin alettiin purkaa leiriä. Tällainen 1 yön mikroseikkailu sopii tosi hyvin vaikka tavalliseen viikonloppuun. Hirveitä ennakkosuunnittelua ei tarvita, ja nytkin meillä oli edessä 4 päivän vapaa. Tää toimii niin monella tasolla. Luonto, ruoka, ystävyys. Päällimmäisen kotiin lähtiessä oli se fiilis, että aika monet asiat on itse asiassa ihan hyvin. Semmonen retki tällä kertaa. Kiitos kun katsoit tämän videon. Me nähdään sitten taas ensi videolla. Se on.